Tavis. Joo, nyt lähtee se viimeinen. Ehkä viimeinen. Ei tässä nyt varmaan viimeinen. No ainakin siis pari viikkoa. Viimeinen. Survival Island. Niin. Kivasti rautaa. Joo, kivasti löytetty rautaa. Joo. Joo, jes, minulla 25. Nyt on kylläkin. Nyt on steveliäkin. Ja rautapullit, jee! Mikä tässä jaksossa olisi tarkoitus mennä maapäälle, tehdä oma koti ja elää hyvin. Tässä ollaan, tästähän pitäisi päästä. Ei nyt pääsee tehdä kotia. No, kämmekö tuosta lähes? Joku muu ystäväksi yllättävän. Ja nyt äkkiä juostaan kunnolla. Minä nyt on vähän rauha. No nyt. Ihan tämmöistä yksi rautaa siitä, koska minulla nyt ei pakko seitsemän. Tänne. Ei mikä. Tuo paikka vaan. Pitäis muuta päästä nopeammin. Tänne. Tähän pääsee heti. Mitäkin täällä taas? Annapos. Minun ehkä tarvitse. Taas. Sen tanssakin niin paljon maailmaa. Täälläpä. Ole. Sitten ottaa. Aha. Okei. No niin, tästähän tarkoitus. Tän ei tarkoitus. Oho. Ui. Tähän voisi tehdä. Endermani, me tappaa. 2. Teleporttailee. Miekka. Ja mä sanon, tilatkaa Pelifredit 2, tilatkaa MC Niikset, tilatkaa Nuuteli MR Karkkiliskon ja tietysti myös tää ihmeen Molokka-kanava. Niin, jolla nämä videot on tehty. Ja ehkä tää ihmeen Deviens. No niin. En tiedä, siitä on tullut uusi video. Simburgia E3 autokaupunki.
Sä oot alkanut tehdä omaa kotia. Joo, tietysti. Hienoa, kun ette hivaroina tässä jaksossa tehdä loppu. Että seuraava jakso tulee todella ehkä noin kuukauden päästä, ehkä jopa vuodenkin päästä. Niin. Paitsi jos sinä et itse tee näitä. Niin. Hei muuten, äskenhän minä näin possuja. Tai sujuu. Tämähän on oikein iso saari. On. Näitä ei voi saada. Siis näitä lampaita. Tai minä ainakaan usko, että ei. Joo, ei voikaan. Tässä voisi löytäisi semmoisen paikan, missä olisi niitä pessuja. Tai niitä pessu. Joo, tässä taisi olla tää viimeinen jakso ja tykätkää.